Terve vaan kaikki, mä oon Jose MV Steelin myynnistä ja tällä videolla mä esittelen meidän VRC-tyyppisen kaksoiskartio eli Dual Plenum imusarjan Tee se itse rakennuskitin. Me ollaan toimitettu kyseisiä imusarjoja jo lähes 2000 moottoriin. Ne on testattu yli 1000 hevosvoiman koneissa, erittäin vaativissa olosuhteissa, korkeissa paineissa ja lämpötiloissa. Ja ne on osoittautuneet niin luotettaviksi ja toimiviksi, että tästä rohkaistuina me päätettiin lanseerata tämä kitti uudestaan ja vähän isommin. Ideana on se, että tällä kitillä pääsee kustannustehokkaasti itse rakentamaan laadukkaan ja varmatoimisen Dual Plenum imusarjan. MV Steelistä vielä sen verran, että me ollaan toimittu jo vuodesta 2013, eli reilut 10 vuotta. Me ollaan erikoistuttu kilpamoottoreiden asiantuntijatehtäviin, eli käytännössä tehokkaiden kilpa-, bensa- ja dieselmoottoreiden rakentamiseen ja virittämiseen. Me myös valmistetaan itse paljon osia. Me käytetään kevyitä ja lujia materiaaleja, kuten alumiinia ja inkonellia. Esim. Näitä imusarjoja me valmistetaan, ja kuten myös pakosarjoja, pakoputkia ja vaimentimia, välijäähdittymiä ja niiden alumiinisia päätyjä, lämpöeristeitä, alumiinikäyriä ja muita vastaavia tuotteita. Esimerkiksi nämä meidän imusarjat ja rakennuskitit ne on valmistettu 6082 alumiinista, mikä on 5 kertaa vahvempaa puhtaaseen alumiiniin verrattuna, kevyttä, lujaa, korroosiota sietävää ja helposti työstettävää ja hitsattavaa materiaalia. No me myös maahan tuodaan ja jälleen myydään tunnettujen valmistajien tuotteita, kuten Borg Warner, Garrett, HKS, DSPS, Bosch Motorsport, Motec ja monia muita. Kaikki nämä tuotteet on esillä meidän verkkokaupassa, johon mä jaan linkin tämän videon lopussa, eli koittakaa pysyä mukana siihen asti. MV Steel tunnetaan korkeasta laadusta ja vankasta asiantuntemuksesta. Meidän työn jälki on viimeisteltyä ja toteutukset on ammattimaisia. Me toimitaan useiden SM, EM ja MM-sarjaa ajavien rallycross-tiimien taustajoukoissa. Kokemusta löytyy kattavasti myös ratasarjoista, timeattackista ja rallista. Sitä ei aina tule ajatelleeksi, miten tärkeä rooli imusarjalla oikeasti on, kun lähdetään virittämään ja rakentamaan tehokasta moottoria. Hyvin suunniteltu imusarja tuottaa tasaisen paineen ja virtauksen kaikille sylintereille, mikä mahdollistaa maksimaalisen tehon ja väännön tuoton ja moottorin pitkäikäisyyden. Moottoria on helpompi virittää, kun kaikkiin sylintereihin saadaan sama ilmamäärä ja niille voidaan asettaa samat optimaaliset sytytysennakot, jolloin moottori toimii kokonaisuutena harmonisesti. Tämän lisäksi voidaan välttää nakutusta ja muuta tarpeetonta moottoriin kohdistuvaa rasitusta. Me ollaan havaittu, että ominaisuuksiltaan selkeästi toimivin ratkaisu tehokkaisiin bensa- ja dieselmoottoreihin on VRC-tyyppinen Dual Plenum imusarja, jossa toinen plenumeista on muodoltaan kartiomainen. Ja tämä perustuu ihan tieteelliseen faktaan, eli sveitsiläisen fyysikko Bernoulliin lakiin, jonka mukaisesti kapenavassa, eli käytännössä kartiomaisessa putkessa virtaavan nesteen ja kaasun paine laskee samalla kun niiden virtausnopeus kasvaa. Ja soveltamalla tätä periaatetta tähän Dual Plenum imusarjaan, niin voidaan aikaan saada tasainen paine ja virtaus kaikkiin sylintereihin. Kääntäen voidaan todeta, että jos imusarjan painekotelo on tasainen, kuten useimmissa tehdasmoottoreissa, joissa on yksi taso imusarja tapana on, niin silloin esimerkiksi tämmöisessä päätysyötteisessä imusarjassa, kuten tässä, niin kaasuläppää avattaessa ilma sinkoutuu voimakkaasti painekotelon takaosaan, muodostaen sinne isomman paineen, jolloin siellä sijaitseviin sylintereihin ohjautuu enemmän ilmaa, jonka seurauksena ne käyvät laihalla verrattuna painekotelon alkupäässä oleviin sylintereihin. No vastaavasti sitten keskisyötteisessä yksitasoimusarjassa niin nämä keskimmäiset sylinterit saavat enemmän ilmaa ja ne taas käyvät laihemmalla verrattuna näihin reunimmaisiin sylintereihin, johon ohjautuu vähemmän ilmaa. Tätä Dual Plenum kartion rakennetta on sovellettu jo aikoinaan kuuluisessa B-ryhmän Audi S1 ralliautoissa ja Audin 24 tunnin Le Mansin kilpureissa. No nyttemmin Audi on ottanut tämän Dual Plenum kartiorakenteen käyttöön 2,5-litrasissa 5-sylinterisissä koneissa RS3 ja Audi TT-malleissa. Myös Ford on ottanut ne käyttöön Focus RS-mallissaan. Maineikas ranskalainen kilpamoottoreita VRC:hen, RX:ään ja Le Mansiin tehtaileva Pipo Moteur käyttää myös tätä Dual Plenum kartiorakennetta toteutuksissaan.
Katsotaan sitten, mitä tämä rakennussarja pitää sisällään. Ensinnäkin meillä on 2 eri versiota. On 440 millinen versio, joka on tarkoitettu 3- ja 4-sylinterisiin koneisiin. Sitten meillä on tällainen pidempi 650 millinen versio, joka on tarkoitettu 5- ja 6-sylinterisiin moottoreihin. Nämä rakennuskitit on helposti sovellettavissa myös muille sylinteriluvuille. Eli jos on 8-pyttyinen V8-kone, niin ottaa 2 tällaista 440. Tai sitten jos sulla on V10 tai V12 moottori, niin siihen voidaan käyttää 2 kappaletta näitä 650 kittiä. Tämä toimitus sisältää myös seuraavat osat. Painekotelon puolikkaat, joiden paksuus yhteen hitsattuna on 90 mm, leveys 120 mm ja seinämävahvuus 4 mm. Ja tämä on samat mitat molempiin versioihin. Sitten toimituksesta löytyy myös tämä kitin tärkein komponentti, eli kartioputki. Ja Jenkeissä sanottaisiin, että this is where the magic happens. Tämän pituus on 380 mm, seinävä vahvuus 3 mm ja tuloputken ulkohalkaisija on 75 mm. Ja tämä on kaasuläpän laippaa varten. No sen lisäksi tässä pitemmässä 650 versiossa on tämmöinen kartioputken jatkopala, joka on 180 mm pitkä. Kokonaistilavuudet yhteenlaskettuna molempien plenumien kanssa 440 on 3,4 litraa ja 650 versiossa 4,4 litraa. No lisäksi tässä kitissä tulee mukaan virtausoptimoitu päätykuppi tätä kartioputken kapeaa osaa varten. Sitten peitelevy kaasuläpän puoleiseen päätyyn ja myös tukitanko, joka hitsataan kartioputken railoon, ja tämä estää tämän railon avautumisen tai laajenemisen kovan paineen alla. Mukaan tulee luonnollisesti myös tarkat rakennusohjeet osien työstöä ja hitsaamista varten. Me ollaan nähty netissä kaiken näköisiä kartiokyhäelmiä, jotka perustuu yleensä siihen, että on otettu putki, joka on halkaistu keskeltä vinoon, ja sitten se on hitsattu painekotelon päälle sen jatkeeksi. No tässä meidän kartiossa on ensinnäkin tämmöinen muutaman sentin korko tässä railossa. Ja pääty on muotoiltu niin, että ilma pääsee kiertämään siellä vapaammin. Ja tämä on ihan edellytys Bernoulin lain toteutumiselle. No meidän verkkokaupasta löytyy kattavasti myös muita hyödyllisiä lisäosia imusarjan rakenteluun. Tässä on nyt yksi hitsattu kokoonpano, josta on otettu painekotelo auki. Niin täällä näkyy kiihdytinsuppiloita, jotka edesauttaa ilman virtaamista sylintereihin. Runnereita, meillä on erilaisia, on pyöreitä ja suorakaiteen muotoisia. Sitten DBV kaasuläpän laippoja. Ja meiltä saa myös CNC-koneistettuja moottorispesifisiä alumiinisia imusarjalaippoja. No lisäksi meiltä löytyy myös painekoteloihin hyvin istuvia ryppyalumiini lämpösuojia, alumiinisia supisteita ja paljon erilaisia ja kokoisia hitsattuja ja taivutettuja alumiinikäyriä ja putkia. Imusarja voidaan rakentaa periaatteessa 2 eri tavalla. Joko alusta asti irto-osilla, jota mä nyt juuri äsken näytin ja esittelin. Tässä on yksi esimerkki irto-osilta rakennetusta imusarjasta. Ja kaikkia näitä osia löytyy meidän verkkokaupasta. Tai sitten vaihtoehtoisesti, jos on mahdollisuus, niin hyödyntäen alkuperäistä alumiinista vakioimusarjaa. No siinä pääsee helpommalla, kun on vähemmän hitsattavaa. Ja tässä on nyt yksi esimerkki, kuinka se tapahtuu. Eli katkaistaan tämä alkuperäinen painekotelo tasaisesti runnereista sopivasta kohtaa. Ja näin voidaan hyödyntää nämä runnerit ja imusarjan laippa. Sitten hitsataan tämä meidän Dual Plenumin painekotelo kitin osa tähän runnereiden päälle. Ja tämä kartioputki voidaan asentaa joustavasti ahtoputken tulosuunnan mukaan joko etu- tai takapuolelle ja myös oikealle tai vasemmalle. Eli sen mukaan, miten konehuoneesta löytyy tilaa. Tässä vielä linkki meidän verkkokauppaan. Meiltä löytyy nyt hyvin näitä rakennuskittejä, molempia versioita, joten ei kun kirjautumaan meidän verkkokauppaan, klikkaamaan ja tilailemaan. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Nähdään taas. Se on moro!